Vedetäänkö? Nyt vedetään. Terve, Kalimeera. Mut on molemmat muuten päällä, vaikka mä Terve, Kalimeera. Mitä tuo tarkoittaa? Se on kreikkaa, se on huomenta päivä. Aina, että opetellut kreikan kieli kreikoreissa. Joo, kalispeera sanotaan vähän myöhemmin sitten. Joo. Okei. Okay. Meillä on suuri sipsitesti. On kaikki yhdet juustonaksukkeet. On mitä saa Suomesta ja Ruotsista ja Amerikasta. Meidän katsoja laittoi meidän Instaan viestiä, että tämmösiä saa Haaparannasta Chili Clausin chili chipsejä, niin me hypättiin Janne kanssa Mersuun ja pyyhkästiin Haaparan taustan chipsejä. Kyllä, käytiin. Lauri toi Amerikasta Hers Carolina Reaper juustonaksuja. Jop. Näitä saa, on mielestäni nähnyt Sitarissa. Näitä saa kans kaakkurisittarista. Noita saa näitä poppamiehiä ja näitä saa kans tilattua, olisiko ollut CD-omistikomista ja joku... Urjalan makeistukku taas olla kans, kyllä niin, internetistä. Kyllä näitä saa varmaan tilattu. Niin tota, Chasing the Heat. Joo, on, mutta katsotaanpa, mulla oli joku juttu näistä Klausseista. Chili Klaus tai Chili... Tai Klaus Pilgaard, kuten hän oikeastaan nimeltään, tanskalainen muusikko ja koomikko, joka on syntynyt 65 Joringissa, Tanskassa. Klaus on tunnetuin TV-ohjelmastaan Chilis Magning. Siellä se syöttää kaikille sitten tulisia chilejä ja tollasia. Tällaista sipsistä. No sitten se käytti sitä mahdollisuutta ja loi tämän brändin ja mitä täällä kaikkea. Täällä on tuulenvoimassa on aina nämä voimakkuudet. Siellä on melossa. Joo, tuo on 4 metriä ja se on 8 metriä. Joo, Chili Klaus Chips on saatavana makuina Trinidad Scorpion Moruga, tuulenvoima 4, eikö siinä ole sitä? Ja Trinidad Scorpion Butch Tee, tuulenvoima 8. Jokainen sipsi on huolella valmistettu pähkinä ja aurinkoöljyllä sekä ihanan hellällä chilillä, joka herättää makunystyrit. The chips are hand-cooked in small factory in Vendsyssel in Denmark. Käsin tehtyjä. Dynamark. Aletaanpa maistelemaan tosiaan ja kotimainen haastaja sinne sitten tietenkin poppamies meissä. Miten aloitetaanko niin kun me laitettiin vähän, että olisi loivemmasta sinne tulisempaan koitettiin. Voisi olla. Vähän. En tiedä näistä keskenään, että miten nuo tappelee. No, sehän sitten kohta tietää. Mutta tota, jäätäpä poppamiehen näitä on kyllä ennenkin, mutta ei nyt hetki mullakaan ollut näitä. No, minäkään kyllä muista milloin on viimeksi. Muistelisin, että nämä oli herkullisen makuus. Joo, mäkin luulen. Tästä voidaan tehdä sitten semmoista ASMR-ää. Kalonialainen pallo. Hyrveä tollanen. Mikki joke. Nämähän on hyviä. Rapsakka. Sipsin makuja. Sanotaanko, että tämä on vähän niinku tuommoisen perussipsin niinku luksusversio. Joo. On vähän enemmän makua kuin... Ei mitenkään tulinen, mutta tota... Mikä yleensä mitenkään hirveästi syö sipsiä, mutta näinhän tulee aina, että tekisi niin mieleen vain käsi uudestaan ja uudestaan. Niin... Ja on se silloin hyvä. Niin se on sellainen salainen aines, joka osaa, joka niin riippuvaiseksi jää sinne. Niin joo. Joo. Silleen. Joo. Hyvä sipsi. Kyllä. Poppamiehen extra hot habanero chili. Extra hot. Ja handmade potato chips. Joo. Fiery burn of habanero combined with very crunchy handmade potato chips is an unbeatable pairing for chili lovers. Jaha. You can really taste and feel the habanero in joo. These chips. Suomeksi siis on sipsi. Jos haluat miedompaa, niin kokeile poppamiehen jalapeno. Ah. Täällä neuvotaan. Joo. Elikkä nythän meillä pitäisi olla tulisempaa. Väri on ainakin. Ja hintaluokaltaan, nohän taitaa olla jotain 4 euron pusseja, mutta nämä, jos muista oikein. Mutta tuosta... ihan erilainen väri. Joo. Rinnakkaan oikein, katsotaan. No tummi. Tässä on sitä habaneron punaista. Ja on. Selkeästi on jo chiliä. Elikkä... Tuli vähän niin kuin semmonen jauhomainen heti tuosta pinnasta, semmonen pölähys suuhun. Oliko näissä viimeksi näin paljon habanero makua? Niin, mutta tämmönen pikkunen kiva kirpasu on. Mut on jo selkeästi semmonen, että esimerkiksi jos tuonne meidän taustajoukkueelle tarjottais chipsejä, niin jäis syömättä. No ei tämä ihan kaikille oo enää. Ei, on siinä jo. Makuna, tosi hyvä tämäkin. Mutta on selkeä ero saatu noihin, että... On. Että tuota... Ei voi vahingossakaan sekoittaa. Varmaan tätä kun pussillisen söis, niin tota,
Vähän jo olisi silleen, että huhu. Siinä on sama riippuvuusainetta kuin tossa, tekis mieli ottaa lisää. Oh. Mutta mä jos valittisin näistä, niin mä ottaisin tän. Ottaisin molemmat. No kävis kyllä. Mutta on tässä jo tuli sulta. Jos ne sekoittais samaan pussiin ja heiluttelis silleen, niin tulis semmonen täydellinen mausteet sekoittuis keskellä. Vois muuten kokkaa. Vaikka saman kulho, jos on porukalla ja ei oo semmosia vaikka chiliä tarastelleen, niin sekoittaa on saman kulhonen. Avot. Sitten kermaviilipurkkiin pistää. Joku, tuota... Joo, joku raikas tippi tuohon. Joo, siihen kato smoke reaperia se kokeilee siihen. Ja sitten jaha, tuli hyvä. Sitten chili klaussi. Hampaisiin nämä jää niinku kaikki siksi. Huhtastaan vähän. Nyt. Ja tämä oli tosiaan tämä tuulenvoimakkuus 4 yksikköä. Joo. 4 metriä sekunnissa. Sehän on vaan kevyt puhuri. Vaaliampi kuin tuon poppamiehen habanero. Kyllä tässä ei ole mitään maustetta. Trinidad Scorpion. Trinidad Scorpion. Eikö se ole aika äkäinen chili, että miten sillä saadaan niinku vaan 4 voi. Aika jännä juttu. Ihan eri makuun kuin poppamiehen. On. Ja se tulee enemmän mieleen just kuin semmonen normaali taffelisipsi. Suolaa on mun mielestä ehkä enemmän kuin verratonta. Paljonko poppamiehen on suolaa? Tässä on 2 grammaa. Täällä on 1,3. No, joo. Ei se makuahti väärässä ollut. Tämä on suolaisempi. Ja ihan piru hyvää, mutta eikö se kyllä chilimakoake ole? En mäkään oikein saa sitä. Mutta hyvä sinne voimainen. Voimakuinen. Voimamainen. Voi. On ihan siis sipsinä älyttömän hyvä. Tälle pitäisi tehdä semmonen tulinen kastike. Trinidad Scorpionista varmaan sopisi. Mennään niinkö sipsinä. Kun ohjataan chilit, niin pillunkarvan verran parempi kuin nuo. Joo, tuota pitää antaa nyt maistattaa sitten taustajoukolle, niin tuota ne saa, että onko siinä chat chiliä vai ei. Vai menikö meillä makuaisti äsken tässä? On hyvä. Se on hyvä. Kaikki on hyviä. No, tuolla on tällä hetkellä ykkös. Hyvä näin jälkipäin sanoa tässä, että me olisi voitu tehdä semmoista oikein ärtsyt tipi tähän. Sitten niin, jokaiseen sipsiin olisi saanut potkua. Niin. Sitten oli tämä 8 metriä sekunnissa Wind Force. Joo, tääkin on Trinidad Scorpion Butch Tee. Kato, se on integroitunut tämmönen pieni sipsi. Tämä on oikein tämmösiä chilin kuviakin. Hieno pussi muuten tämä on. Tässäkin on varmaan suolaa. Joo, tässäkin on 2 grammaa. Tästä tuli minusta semmonen pikkuinen sama pölähys niinku semmosesta jauhosta suuhun. Kyllä tässä jonkun verran jo nyt joku chili tuntuu. Mutta... No ettei kuitenkin tuo poppamies ole tulisempi. Taitaa olla. Saattaa ollakin. Mutta muuten se perusmaku on aika sama kuin näissä. Niin jo. Tuo suola... Nyt jo on syönyt enemmän näitä kahta. Nyt alkaa ehkä tuo suola hallittaa liikaa. Nyt pitää pikkusen pyöritää puheita, että jos niitä syö enemmän, niin... Ehkä kuitenkin menee tuonne... poppamispuolelle. Tässä alkaa tuo suola hallittaa. No on tässä chiliä, mutta mä sanon, että jos tässä on Wind Force 8, niin poppamiehen tuossa on 9. Joo. Voimakkuudesta menee eelle. Joo, on se. Ja kyllä sen alkaa huomaa sen, että sitä suolaakin on enemmän. Alkaa nimittäin janottaa. Joo. Ekana suolahan tietenkin tuo sen, että se on jotenkin heti, että olipa hyvä, mutta useampi lasta nyt, niin suolaa on aika tujuusti. Joo. Hyviä, ei huonoa vielä näitä. Ei. Tässähän sitten sanotaan, että extra hottia. Ja menee ihan tuonne viisarikaakkoon. Viisarit on ihan tapisa. Karolina Reaperiä. On muuten kaikki osaa 50 gramman pusseja. Tähän on laitettu kolesteroliakin 0 mg. Oho, ei nouse kolesteroli. Tiesikö näin muuten sitten, jos olisi jollain dietillä ja pitää niinku puntarilla punnita tämmönen, että paljonko syö kaikkea, niin hyvä kun laittaa, niin näyttää muuten varmasti 0.
Joo, siinä on paljon kenolla, mutta onko tässä... Eikö tämä Amerikasta, ne ei vissiin kerro sitä suolamäärää. Sitten ei muuten osaa jenkkimausteisakkaan kertoa. Ei, siellä on iron, potassium, potassiumia siellä. Kalsiumia. Proteiinia 1 gramma. On, se on jännä, mutta että jenkki yhtiössä, mitä on noita, noita Pepeko Pitbossin mausteitakin. Ja niin, se ei kerrota sitä suolapitoisuutta. Niitä ei tarvitse. Tämä on varmaan ihan helvetin. Ei oo. Karolivari. Kyllä. Tämä on ainakin tiukemmin kiinni. Joo, siellä on erilaiset pussitehtävät. Mikä siellä muuten, missä se on tehty? Onko siellä Jenkeissä tehty? Hair Foods P.O. Box 300 Nottinghamissa, USAssa. Joo, Nottingham sanoisi, että voisi olla Englannissa, mutta on se varmaan Jenkeissäkin. Forever good. Ne. Maistuu juustosnäksille. Hyvä juustonäksu. Mukava, kun vähän nälääkin. Tulee siinä vissiin kahden jälkeen jo jotakin. Otetaan vähän lisää. Ei tästä tuu sitä... Itse en henkilökohtaisesti Reaperin mausta niin oikein tykkää, mutta ei tästä tuu sitä Reaperin makuakaan. Ei ainakaan vielä. Se on kyllä tunnistettava, jos se olisi. Garlic powderia, onion powderia, sokeria, paprikaa. On tässä pikkuhiitti, mutta kyllä se kielenpinnalle tulee semmoinen pikkuna. Mutta jos noin kovasti mainostaa, mitä siinä oli siinä kannessa. Extra hot ja muuta, niin ihan paska puhe. Joo, kyllä. Kyllä mä vetäisin näitä pussillisen. Jos joku haluaa meille lähettää näitä one chippeja, hot chippeja, semmoisen rekaallisen, niin syö sitten niitä vaikka paljon. Joo. Mitä näistä nyt sanoa. Hyvä juustonaksu. On. No. Ihan hyvä. Ei mene rahasukkaan vaikka ostaa tämmöstäkin, mutta tulisuuden toivossa niin ei kannata ostaa. Jos haluaa tulista jotakin snacksia, niin... Tulisuuskilpailu voitti tämä. Kyllä, poppamiehen habanero oli, se oli eniten sitä chilin poltetta. Maku kaikissa on hyvä. Joo. Melkein maun perusteella, jos unohtaa sen minkään tulisuuden, niin en kyllä osaa sanoa, että mikä olisi niin paras. Nämä oli alakuu sen suolan takia, että... Oh, kaipaa raikkaan dipi. Joo, näihin tosi, tosi raikas dipi. Että ehkä varmaan noin niinkö... Tuollaiselle, joka ei sitä tulisuutta kaipaa, niin silloin varmaan menisi tuolla poppamiehen jalapeno. Joo, tämä pystyy varmasti syötä. Ja kuin myös tätäkin. Joo, ei tässä tulisuus ei kyllä hyökkää. Ei. On näissä niinku vähän yritystä ja tässä eniten. Näin, se on ratkottu nyt, että mitä ne on. Jos tiedätte jossakin vielä olevan myynnissä jotakin sipsiä, missä mainostetta, että niissä olisi jotakin hiittiä, niin mielellään kokeillaan. No täytyy ehkä alkaa itse tekemään joskus joku sipsiä. Hei! Kun sato valmistuu muuten, niin. Niin siellä on meillä esimerkiksi jiksoota ja semmoista, niin siitäkö kuivaa ja jauhaa. Juustohöylällä vaan pottua pieneksi. Niin, rasva keitetään, tehdään isoja sipsejä ja sitten niihin omaa mausta. Joo. Ihan hyvä, että tuli tässä näin vaan. Joo, kyllä. Joo, tämä oli tämmönen video ja käykää tsiikkaa, jos jotakin paitoja haluatte, niin kuvapaidat.fi. Se on tommonen paarikärpäsen päällä on paarikärpäsen. En ole paarissa kyllä käynyt pitkin aikoihin. En mäkään milloin liian. Joo, vai mitään. Syökää sipsejä ja sen semmoista ja heippa. Terve. Tiedätkö ne, mitä pupiruususta tulee kesällä? No. Terassihortensioita.